Lose. Hävitä. Lose. Hävitä. I always lose. Minä häviän aina. I always lose. Minä häviän aina. You lose money. Sinä häviät rahaa. You lose money. Sinä häviät rahaa. She loses the match. Hän häviää ottelun. She loses the match. Hän häviää ottelun. We lose to the team. Me häviämme joukkueelle. We lose to the team. Me häviämme joukkueelle. You lose in the game. Te häviätte pelissä. You lose in the game. Te häviätte pelissä. They lose to the opponents. He häviävät vastustajille. They lose to the opponents. He häviävät vastustajille. Do you always lose? Häviätkö sinä aina? Do you always lose? Häviätkö sinä aina? Do I always lose? Häviänkö minä aina? Do I always lose? Häviänkö minä aina? Do you lose money? Häviätkö sinä rahaa? Do you lose money? Häviätkö sinä rahaa? Does she lose the match? Häviääkö hän ottelun? Does she lose the match? Häviääkö hän ottelun? Do we lose to the team? Häviämmekö me joukkueelle? Do we lose to the team? Häviämmekö me joukkueelle? Do you lose in the game? Häviättekö te pelissä? Do you lose in the game? Häviättekö te pelissä? Do they lose to the opponents? Häviävätkö he vastustajille? Do they lose to the opponents? Häviävätkö he vastustajille? Send. Lähettää. Send. Lähettää. I send an email. Minä lähetän sähköpostin. I send an email. Minä lähetän sähköpostin. You send a letter. Sinä lähetät kirjeen. You send a letter. Sinä lähetät kirjeen. She sends a text message. Hän lähettää tekstiviestin. She sends a text message. Hän lähettää tekstiviestin. We send the invitations. Me lähetämme kutsut. We send the invitations. Me lähetämme kutsut. You send the package. Te lähetätte paketin. You send the package. Te lähetätte paketin. They send money. He lähettävät rahaa. They send money. He lähettävät rahaa. Do you send a letter? Lähetätkö sinä kirjeen?
Do you send a letter? Lähetätkö sinä kirjeen? Do I send an email? Lähetänkö minä sähköpostin? Do I send an email? Lähetänkö minä sähköpostin? Does she send a text message? Lähettääkö hän tekstiviestin? Does she send a text message? Lähettääkö hän tekstiviestin? Do we send the invitations? Lähetämmekö me kutsut? Do we send the invitations? Lähetämmekö me kutsut? Do you send the package? Lähetättekö te paketin? Do you send the package? Lähetättekö te paketin? Do they send money? Lähettävätkö he rahaa? Do they send money? Lähettävätkö he rahaa? Receive. Saada. Receive. Saada. I receive a gift. Minä saan lahjan. I receive a gift. Minä saan lahjan. You receive mail. Sinä saat postia. You receive mail. Sinä saat postia. She receives a prize. Hän saa palkinnon. She receives a prize. Hän saa palkinnon. We receive an invitation. Me saamme kutsun. We receive an invitation. Me saamme kutsun. You receive a letter. Te saatte kirjeen. You receive a letter. Te saatte kirjeen. They receive news. He saavat uutisia. They receive news. He saavat uutisia. Do I receive a gift? Saanko minä lahjan? Do I receive a gift? Saanko minä lahjan? Do you receive mail? Saatko sinä postia? Do you receive mail? Saatko sinä postia? Does she receive a prize? Saako hän palkinnon? Does she receive a prize? Saako hän palkinnon? Do we receive an invitation? Saammeko me kutsun? Do we receive an invitation? Saammeko me kutsun? Do you receive a letter? Saatteko te kirjeen? Do you receive a letter? Saatteko te kirjeen? Do they receive news? Saavatko he uutisia? Do they receive news? Saavatko he uutisia? Change. Muuttaa. Change. Muuttaa. I change my mind. Minä muutan mieleni. I change my mind. Minä muutan mieleni. You change the plan. Sinä muutat suunnitelmaa. You change the plan. Sinä muutat suunnitelmaa.
She changes position. Hän muuttaa asennon. She changes position. Hän muuttaa asennon. We change our ways. Me muutamme tapojamme. We change our ways. Me muutamme tapojamme. You change the direction of the work. Te muutatte työn suuntaa. You change the direction of the work. Te muutatte työn suuntaa. They change their behavior. He muuttavat käyttäytymistään. They change their behavior. He muuttavat käyttäytymistään. Do I change my mind? Muutanko minä mieltäni? Do I change my mind? Muutanko minä mieltäni? Do you change the plan? Muutatko sinä suunnitelmaa? Do you change the plan? Muutatko sinä suunnitelmaa? Does she change position? Muuttaako hän asennon? Does she change position? Muuttaako hän asennon? Do we change our ways? Muutammeko me tapojamme? Do we change our ways? Muutammeko me tapojamme? Do you change the direction of the work? Muutatteko te työn suuntaa? Do you change the direction of the work? Muutatteko te työn suuntaa? Do they change their behavior? Muuttavatko he käyttäytymistään? Do they change their behavior? Muuttavatko he käyttäytymistään? To wash. Pestä. To wash. Pestä. I wash my hands. Minä pesen kädet. I wash my hands. Minä pesen kädet. You wash the car. Sinä peset auton. You wash the car. Sinä peset auton. She washes the dishes. Hän pesee astiat. She washes the dishes. Hän pesee astiat. We wash the windows. Me pesemme ikkunat. We wash the windows. Me pesemme ikkunat. You wash the clothes. Te peset vaatteet. You wash the clothes. Te peset vaatteet. They wash the floor. He pesevät lattian. They wash the floor. He pesevät lattian. Do you wash your hands? Pesetkö sinä kädet? Do you wash your hands? Pesetkö sinä kädet? Does she wash the car? Peseekö hän auton? Does she wash the car? Peseekö hän auton? Do they wash the dishes? Pesevätkö he astiat? Do they wash the dishes? Pesevätkö he astiat?